me ollaan sitten erittäin paljon meidän keskushyökkäjien päälle, koska ei tarvitse olla iso ennustaja, että nämä viimeiset hetket kulminoituu tuonne meidän oman pään aloituksiin ja näin ollen jokainen voitettu aloitus on nyt kullanarvoinen maalinjohto ja erittäin tommonen emotionaalisesti raskas ottelu ja Pirnes, Lehtonen, hyvä paritoimintaa ja kiekko ulos. Näistä pienistä paloista sitten se tulee, mutta kyllä nyt täytyy sanoa kyllä Kärppä maalivahdista Tuomas tarkistaa, että nyt on Tuomas Poika varsinaisella ristiretkellä, koska sieltä tulee puolesta kentästä suurin piirtein nosto ja Tarkki kadottaa kiekon ja Václav Skuravi tulee ja lyö sen tyhjään pesään. Oi sentään mikä tilanne, katsokaa nyt uudelleen, se lähtee sieltä punaviivalta, Rebeik nostaa sen Tarkkia kohti, Tarkki pomputtaa, kadottaa täydellisesti kiekon ja Skuravi näkee, että hänen tilaisuutensa on tullut, Kankaanperä ei ennätä katkaisemaan ja nyt tämä on ollut kyllä Kärppä maalivahdille enemmän kuin se kuuluisa Via Dolorosa, koska 5